Jiha! No niin, oltiin juuri elokuvanäytöksessä, eli Cinemadromen tämmönen lämpärinäytös, kun on tää tapahtumien yö spesiaali 2024. Katsottiin tämmönen elokuva kuin Nicolas Cagein ennakkonäytös tämmöisestä kuin Long Legs-filmistä, joka on ohjannut se äijä se sanonut. Joo, mä en muista muuta kuin, että kattelin äsken hänen niin kuin teostolistaa, niin muun muassa Hannu ja Kertun ohjannut, joo, että mä en muuta osaa sanoa tästä. Ja Hail Satan! Joo. Niin. Se oli tää kantava teema, eli siis tämähän on vähän niinku sarjamurha ja homma, että siis tota semmonen muija, niin. Lee Harvick vai mikä se oli, niin jahtaa tämmöstä Long Legs-nimellä kulkevaa sarjamurhaajaa. Sitten en oikeastaan kukaan ei oikeastaan tiedä, että onko se sarjamurhaaja, kun outoja viestejä löydetty siis perheistä, joissa niin kuin isä on. Joo, niin että se hän on vähän niin kuin vähän Manson, niin, tiedätkö, että hän niin kuin pistää muut ihmiset murhaamaan niin, hänen puolestaan. Sitten siinä niin kuin alkaa tulee vähän tämmöisiä outoja, tämmöisiä vähän niin kuin okkultistisia piirteitä tähän tarinaan, että niin kuin, onko tässä jotain yliluonnoista, mikä tämä Long Legs on, että miten se saa nämä ihmiset niin kuin, että tappamaan itsensä ja, tai perheensä ja sitten lopulta itsensä, ja sitähän sitten setvitään ja näin. Tämä on jaettu sellainen kolmeen eri näytökseen tämä elokuva. Täytyy sanoa, että toi kaksi ensimmäistä näytöstä oli aika hyviä. Oli. Mä tykkäsin ensin, se alkoi silleen, mä ja sä kumpikin oltiin silleen, että ei vittu, tässä muuten toi Jack Hooster housebuildi niin, ja niin, sitten tota uhrilampaat sekoitettu tosi hienosti niin, yhteen, niin, että se kaikki maisemat ja sitten tota hienosti lavastettu ja tälleen näin, että ei siinä puolella, mutta sitten vittu se alkoi. Niin, mutta yksi iso ero näihin oli mun mielestä se, että tämä naispääosa, se oli vähän niin kuin autistinen tyyppi. Joo. Niin, ja niin kuin mun mielestä se vei sen tosi kauas tavallaan, koska niin kuin uhrilampaissa se hieno juttu oli se, koska Larry Starling oli niin sharp. Se oli terävä ja se oli tajus niin kuin saman tien. Tavalla tai niin kuin hyvä. Se on ehkä vedetty vähän niin kuin otettu mukaan tämmöstä niin kuin, muistaaksä se sarja se Silta. Ei vaan Hannibal. Siinähän sillä on vähän semmoisen niinku sillä se oli vähän samanlainen. Okei, no sitä mä en oo nähnyt. Mutta kun sillä tällä niin kuin meidän etsivällä on vähän niinku semmoisia paranormaaleja kykyjä, että se pystyy ennakoimaan asioita. Ja tavallaan mä tykkään siitä ja se on hyvin tehty siinä alussa. Se on hyvin tunnelma ja siinä on oikeastaan aika hyviä tämmöisiä niinku tunnelma vaikka, että jumpscare-kohtauksia ensimmäisen tosiaan sen tunnin aikana. Sitten ja hyvin kuvattu elokuva, hyvin näytetty elokuva, mutta sitten se viimeinen kolmas jakso, niin se hajotti sen koko paskan. Sitä siis, ei vittu, siis, niin kun mä olisin halunnut, että siinä olisi ollut hyvä loppu. Mutta kun tää oli semmonen, niin tää meni oikeesti vähän liian jopa semmoiseksi taiteelliseksi niin sekoiluksi. Just näin, just näin, niin kun siis liian niin kun halutaan kikkailla. Niin. Siis niin kun vahvempi se kolmas näytös olisi ehdottomasti pitänyt olla, mutta niin kun, nyt elokuvan tekijät haluaa vähän show off, tiiäksä, eikä voi tehdä mitään niin kun, tiiäksä, perusjuttua, vaan ja sit se niin kun, ei nyt vitti spoilata, kun siellä varmasti on ihmisiä, jotka haluaa nähdä tämän, mutta niin kun, tämä twisti niin tässä, että liittyen tähän erääseen sukulaiseen niin sitten, niin tota noin, niin siis okay, I'm sorry, I don't buy this, at all, että niin. Mulle tuli vähän sama. Niin tavallaan siinä lähdettiin selittämään sitten lopuksi niin kuin jotain juttuja niin kuin tavallaan niin kuin kertojan äänelläkin. Niin, mä en olisi ollut varma, kenen kertojan ääni se oli. Niin. Ja mutta sitten tavallaan kuitenkin lopetettiin se kesken se selitys. Et ei kuitenkaan niin kuin selitetty sitä, että mikä se big picture on, vaan niinku tää oli vaan yksi niinku tavallaan niinku juonen niinku tavallaan jatko-osa odotellessa. Siis no ei kai nyt sentään. Mä olisin halunnut oikeasti tiedä sen isän, joka se pisti sen perheensä kylmäksi siinä. Se oli oikeasti aika kriippiä meininkiä, mitä se niinku oli, se mitä se kuvattiin vielä. Et se oli oikeasti niinku silleen niinku, että mä olisin halunnut tietää minkä takia. Ja se mua nauratti se, että kun ne siellä pohdiskelee, että se täytyy olla se tyyppi, joka tulee ovesta sisään. Täytyy olla luotettava ihminen, semmonen minkä sä haluat päästä sisään. Ja sitten käy ilmi, että se on tämmönen kirkkis muija, jolla on nukke, creepy nukke mukana. Mä otan, hei, tää on niin vitun outo juttu, painu. Mä en osta mitään, moi. Painu vittuun sieltä oikeesti, oi vaan vittuun. Ovi silmästä, jaa, ei rapaa. Niinku, ei kukaan päästäis tämmösen fucking creepy bitchiä ovesta sisään kyllä niinku. Mutta niinku tässä oli no sitten myöskin, no mitäs niinku Nicolas Cage? Okay. Se oli ensinnäkin maskeerattu täysin tunnistamattomaksi. Aika lailla joo, niin. Ei välttämättä edes tietäis, niin, onko se Nick Cage niin kyllä, että niinku, mutta
ei siinä mitään. Hyvinhän se näytteli. Ei silloin niinku, ei Nicolas Cage näyttele huonosti. Vaikka se tekisikin huonoja elokuvia, niin hän huonosti niitä näytteli. Niin. Ja se oli mun mielestä, oli tavallaan heti ekaks kun katsoi sitä, niin se näytti, että se olisi ollut ihan saman näköinen niin siinä alussa ja lopussa, vaikka oli 30 vuotta kulunut. Niinpä. Mutta lopuksi kun se katsoi, niin olihan siinä selvä ero. Joo, oli niin kuin, joo, alkunäköinen. Se oli vähän pulleemmassa kunnossa. Niin kuin lihavammaksi ja sitten niin ryppysemmäksi. Niin. Mutta Ihan hyvä. Mulle tuli alkutekstissä, kun alkutekstit tuli, niin mulle tuli ihan silleen, että nyt katsois joku Thriller Killerin tai jonkun Henry Lee Lucas Portrait, semmoinen tosi niinku niin semmoinen tosi likasen oleva. Ja myös se, että niinku on se copyright se niinku 2024 tulee roomalainen. Niin. Se vähän tommonen grindhouse niin. Tyyli. Siis, tavallaan siinä tyylissä ei ollut mitään vikaa, mutta sitten kun se vaan se loppu pettää tämän koko No siis pieni. Se menee liian taiteelliseksi niin. Ja siis se niinku pilaa sen, koska siis sä olisit voinut 10 minuuttia leikata siitä lopusta pois aika helposti. Ja sen mä mietin kanssa tuossa, kun se pyöri siinä. Ja sit se mummu on siellä lopussa siellä sohvalla ja puhutella. Niin. Mikähän siinä tämän nykyfilmeissä ei pystytä revittelemään yhtään mitään. Niin. Siinä kyllä se perheen isä sanoi, että vittu mä leikkaan sitä kakkua täällä. Niin. Hei, tässä on 1000 taalan Jack Nicholson tilanne, että niin. Mä leikkaan sitä vittu kakkua sieltä. Niin. Mä leikkinen sitä vittu kakkua. Niin, ja sit se tekee kaikkea muuta kuin sitä itse kakkua leikkaa. Ei niinku, mistään ei saa tehdä mitään niinku överiä, ei mitään. Kaikki pitää olla tosi tämmönen niinku harmaata. Eikä siinä mitään, siis okei, tää oli tosi harmaa. Mä tykkäsin sitä. Tää oli tosi kylmän, maailma oli kylmän oloinen elokuva. Joo. Siis syksy. Koko ajan syksy, joo. Koko ajan, joo. Mikäs tää vitun... Tän... Peter Jacksonin ja sarjamurhaaja leffa oli kans. Lovely Bones. Joo, onks sä sen nähnyt? Mä nähnyt. Niin, siinähän oli kans sitten, kun se ei ollu niinku varsinaisesti siinä maailmassa, oikeassa maailmassa ei oltu, niin oikee, siis se... Värimaailma oli ihan taas oma juttu, mutta oikea maailma oli taas tosi harmaan oloinen ja semmonen niin... Mä en tiedä. Mun mielestä se oli kans aika paska. Niin. Siinä olisi vähän samanlaisia muuten elementtejä, jos alkaa miettiä. Onhan Mars Labyrintissäkin esimerkiksi aika kaksi ihan erilaista visuaalista. No joo, Mars Labyrintti on taas sitten niin alleviivaava fantasiaelokuva kuin vaan. Ja sit mikä tää huumeleffa oli, se joku missä oli vedetty ihan överiksi ne värit joskus aikoinaan. Ihan Meksikon kohtaukset oli ihan keltaisia. Ai niin toi Sikari. Siis vanhempi filmi. No mutta anyway, siis tässä oli paljon hyviä juttuja, varsinkin alkupuolella. Tässä oli hyviä kohtauksia. Ne toimi tosi hyviä, oli jännittäviä. Kun sä et tiedä mitä sen tapahtuu. Joo. Mutta sit kun se niinku, okei sä paljastuu, niin okei. Mähän valitettavasti mä en usko mitään. Tää on niinku, tää menee typeräksi. Mä olisin halunnut nähdä ihan oikeesti niinku sen Nicolas Cagen hahmon. Niin. Niinku siis sellaisen semmosen niinku eräänlaisen kehityksen. Luultavasti nyt kaikki on kuitenkin jo spoilaantunut tai ne on stopannut tässä vaiheessa jotain niin kuin jutut. Spoilers, spoilers. Okei, tää on varmaan amerikkalaisille yleisölle, joka on niin kuin uskonnollista. Tiedätkö, niin kuin, niille ehkä toimii, jos joku niin kuin viittaa, että täällä on saatana hommia. Niin ne ehkä saattaa pelästyä sitä. Meillä se on niin kuin, että toki on ihan vitu sama. Se on, joo, se on Eurooppaan ihan esimerkiksi, niin kuin, niin. Mä luulen, että manaajakaan ei... Se toimii varmaan Jenkkilässä niin, kaikista koviten. 70-luvulla. Niin. Mä väitän, että se toimii paljon kovemmin Jenkkilässä kuin se toimii Euroopassa. Niin, siis mä olin toivonut, että tässä ei olisi ollut mitään yliluotusta. Niin. Että siis se olisi ollut vaan Nicolas Cage. Niin. Ja sit se olisi niinku, tiiäksä... Se ei ole mitenkään selitetty, että onko siinä yliluonnollista. Kyllä sinne vähän selitetään. Niin, varmaan siinä oli, mutta sitä ei selitty mikä. Olisi ollut kiva tietää, mitä siinä nyt sit lopulta on. No okei, se ainakin todistaa mun mielestä, että oli yliluonnollista. Puhelin soi ja sitten siellä se seitan ääni, että joo, että se on synttärin. Niin, oliko se Nicolas Cagen ääni? Vaikka se oli kuollut. Ei se ollut, kun se oli kuollut. Niin. Mutta eikö se ollut sen ääni? No mä ymmärsin, että se ei niin. Ole. Että nyt se niinku ilmeisesti, onko se sitten se, vai oliko se sitten, että me mentiin sen äidin niinku mieleen, että mitä se ajatteli, että tai siis... Että se ajatteli niinku vähän niinku... Kun siis se justiin ongelma, että tää loppu niinku hajoaa, se punainen lanka katoo siitä. Ja sitten se alkaa niinku, mutta okei, okay, I don't care anymore. Niin. Ja tiettikö mikä mua ärsyttää? Se, että niinku toi äitinäyttelijä taas niinku niin... Mä en tiedä kuka näyttelijä se on ja minkä ikäinen näyttelijä se on. Mutta tää siis tää pääosan näyttelijä, se on varmaan kuin 30 tää nainen.
Niin, se äiti pitäisi se olla joo, se, 50-60-vuotias se, niin realistisesti. Mutta kun ja, se näytti oikeasti joltain 47. Se oli 40, jotain 40 joltain ja sitten se oli vaan maskeerattu. Niin, niin. Minkä takia ei voi esimerkiksi tehdä sillä, että ottaa vaikka kevyesti 70-vuotiaan näyttelijä ja sitten ottaa niin kuin 30-vuotiaan niin lapsuuskohtauksia. Niin. Niin, se on vähän samaa näköä, koska näyttelijöitä kyllä riittää. Minkä takia se vittu tarvii olla aina sama näyttelijä, jolle vaan pistetään pakkelia naamaa niin. Sitten niin kun, ja niin. Kuvataan blurrina, että tää on 30 vuotta aikaisemmin. Sä nyt tartut semmoseen yhteen ongelmaan, mikä on varmasti jonkinnäköinen on pikku ongelma. Niin kun. Tää on useassa leffassa. Niin. Mekin haluttais varmasti vastaukset siihen, niin. Mutta kun meillä on aika turhaan, me ollaan kuitenkin Suomesta kotoisin ja me aika turha lähteä tonne niinku tän maailman niinku mittakaavoista niinku vittuilemaan, että mitkä menee väärin ja mikä. Varmasti katsoo tätä lähetystä. Tänne niitä vastauksia. Mutta nyt. Okei, okay. No näin niinku loppukaneettina, niin täytyy sanoa, että okei, okay, mä en oo nyt montaa jännärielokuvaa leppoissa tänä vuonna kattonut. Tää on varmastikin parasta. Mä annan 2,5. Joo. Että tässä on hyytävät hetkensä, loppupilaa. Mä annan 2,5 tänne. Mä annan 3, koska mulle tuli itse asiassa nousuhumala tuossa, kun otettiin muutamat lonkerot, niin mun mielestä oli ihan kiva. Eli juoda olutta. No siis, otan 4 lonkeroa mukaan elokuviin, niin... Mutta ei tää niin pitkä oli, mutta mä odotin. Mä odotin, että tää on joku yli 2-tuntinen, koska no siitä on kuitenkin ollut. Meillä on vielä se... vartti aikaa. Niin. Yllätyselokuva. Yllätys. Kohta alkaa yllätyselokuva. Mutta... Meikäläinen kyllä lähtee himaan. No. Ehkä jäsenet tulee siitä sitten erikseen video. Ehkä. Mutta me lopetamme tältä erää ja otetaan tästä huikat kaljaa. Ja joo, hei. Nyt sitten menee ihmeessä katsoja ja muodosta oma mielipiteensä Nicolas Cagein yllästä. Ja... Ei, käykää ihan oikeasti elokuvissa. Käykää elokuvissa. Käykää tämmöisessä pienessä paikassa niin, nimeltään vaikka Niagaraa. Niin kuin... ai. Ensinnäkin hinnat on paljon pienempiä. Hinnat on paljon pienempiä ja sitten samalla te pidätte huolen siitä, että tänne tuodaan genreä elokuvia. Just näin. Ja hei, 12 euroa oli tää. Just näin. Mahtavaa. Hear it. Noniin. Understand. Cat smash out.